Kaikki alkaa yksinkertaisesta kananmunankeltuaisesta, johon ruiskutetaan tätä salaperäistä vihreää ainetta, joka saa sen monistumaan. Sitten Voikov Famella he valmistelevat tähteä Elisabeth Sparklelle, joka nousee nopeasti yhdeksi kuumimmista julkiksista. Mutta vuosien vereissä hänen loistonsa himmenee, ja pian useimmat ihmiset tuskin muistavat häntä, monet eivät edes tiedä kuka hän on. Tapaamme sitten Elisabethin, unohdetun Hollywood-tähden, joka yhä juontaa aerobik-ohjelmaansa. Sinä päivänä, kuvauspaikalla, kaikki onnittelivat häntä syntymäpäivän johdosta, ja oudon käänteen myötä hänet pakotettiin menemään miesten vessaan. Harvey ryntää sisään puhelimessa puhuen, täysin tietämätön naisen läsnäolosta, ja etsii kuumeisesti nuorta, kuumaa ja seksikästä naista ottamaan ohjelman ohjat, koska hän ei voi edes käsittää, miten Elisabethin kaltainen mummo on onnistunut pitämään aerobisen fjoon pystyssä näin kauan. Kun Harvey poistuu kylpyhuoneesta, Elisabeth jää tuijottamaan peilikuvaansa, ja ainoat asiat, jotka hän näkee, ovat hänen rypynsä. Myöhemmin näemme Harveyn lounaalla päähenkilömme kanssa, missä hän virallisesti kertoo tälle, että sarjaan ollaan tekemässä uudistus, sillä on aika kehittää sitä. Uutinen iskee Elisabethin kovaa, hänestä tuntuu, että hänet sysätään syrjään ikänsä vuoksi. Kotimatkalla hän huomaa, että hänen nuoruudenkuvansa on otettu alas mainostaululta. Tämä vie hänen huomionsa, eikä hän huomaa lähestyvää kuorma-autoa, mikä johtaa vakavaan törmäykseen. Onnettomuuden rajuudesta huolimatta sairaala ilmoittaa hänelle, ettei hänellä ole yhtäkään naarmua. Silti Elisabeth on yhä järkyttynyt tilanteestaan ja purskahtaa itkuun. Lääkäri luki potilaan sairaushistoriaa ja päätti kousaantuneena poistua huoneesta jättäen hoitajan tekemään vielä viimeisen tarkistuksen hänen selkärannalleen. Kokeen jälkeen hän ojentaa tytölle takaisin tämän takin ja jättää hyvästit. Elisabeth astuu ulos sairaalasta ja huomaa taskussaan pienen paketin, joka sisältää muistitikun nimeltä, aine, sekä puhelinnumeron ja viestin, jossa luvataan todellisia muutoksia. Yhtäkkiä hänen luokseen tulee mies, joka väittää tunnistavansa hänet. Se on Fred, joka muistaa hänet koulusta, tervehtien häntä lämpimästi ja sanoen ajatelleensa häntä aina kauneimpana naisena. Hän ojentaa tälle puhelinnumeronsa toivoen yhteydenottoa uudelleen, mutta selvästi epämukava Elisabeth nappaa märän paperin ja poistuu nopeasti paikalta. Hänen pahin painajaisensa on käynyt toteen, hänet on virallisesti erotettu omasta ohjelmastaan, ja hän on enää vain muisto siitä, mitä hän kerran oli. Hämmentyneenä hän alkaa käydä läpi saamiaan salaperäisiä tietoja. Videolla ääni kysyy häneltä, onko hän koskaan unelmoinut nuoremmasta ja kauniimmasta versiosta itsestään. Seuraavaksi siinä selitetään, että hän voi palauttaa kaikki ominaisuutensa yksinkertaisella pistoksella, joka voi avata hänen DNA:nsa ja luoda hänestä uuden version. Aine lupaa käyttää omaa kehoaan matriisina, antaen hänen nauttia paremmasta versiosta itsestään viikon ajan, sillä ehdolla, että hän palaa alkuperäiseen tilaansa seuraavalla viikolla, ja tämä sykli toistuu jatkuvasti. Vaikka hänellä olisi 2 versiota itsestään, hän ei koskaan lakkaa olemasta se, kuka on. Video päättyy, ja Elisabeth, uskomatta näkemänsä absurdiutta, heittää nauhoituksen roskakoriin. Myöhemmin hän huomaa olevansa baarissa hukuttamassa surujaan juomiin, ennen kuin kompuroi takaisin kotiin oksentamaan ne kaikki. Kylpyhuoneen peilin edessä hän ei saa silmiään irti rypystään. Lopulta hän päättää kaivaa roskiksen läpi, etsiä USB-tikun ja soittaa numeroon tilauksen tekemiseksi. Hän kirjoittaa muistiin heidän antamansa osoitteen, ja seuraavana aamuna lehteä selatessaan hän törmää koeesiintymiskutsuun hänen itsensä korvaamiseksi omassa ohjelmassaan. Ilmoituksessa määritellään, että he hyväksyvät vain 18–30-vuotiaita naisia, mikä lisää hänen turhautumistaan entisestään. Sitten hän tarkistaa postinsa ja löytää kirjekuoren, jossa on aineen tunnusmerkki ja jonka sisällä on vain 1 numero. Elämän takaisin vaatimisen halun ajamana hän päättää seurata osoitetta, jonka raapusti kätensä. Hän kävelee kaupungin lähiöiden läpi, kunnes saapuu lukitulle ovelle. Postiluukusta tulleen kortin avulla hän avaa sisäänkäynnin, ja kumartuessaan hän astuu pimeään, likaiseen käytävään. Hän astuu käytävän päässä valkoiseen huoneeseen, joka on täynnä laatikoita. Hän etsii korttiaan vastaavan numeron ja vetää esiin kahvilaatikon. Palattuaan ylelliseen kotiinsa Elisabeth avaa paketin ja löytää ohjeet prosessiin, joka sisältää aktivaattorin, stabilisaattorin, muutoksen tekijän sekä tarvittavan ravinnon tähän vaativaan ja mystiseen toimenpiteeseen. Mukana on myös varoituksia ja huolestuttavia muistutuksia. Päättäväisenä hän seisoo peilin edessä ja alkaa tutkia jokaisen sentin paljaasta vartalostaan. Hän huomaa jokaisen läiskän, näppylän, rypyn ja luomen. Hän muistelee videolla annettuja lupauksia, joissa vakuutettiin, että he palauttaisivat hänestä paremman version. Toivoen nuortuvansa ja kaunistuvansa uudelleen, hän ottaa aktivointikapselin ja vetää salaperäistä vihreää nestettä ruiskuun.
Hän sitoo käsivarren kuminauhalla, desinfioi alueen ja lopulta ryyskuttaa aineen itseensä. Elisabeth tuijottaa itseään peilistä, etsien merkkejä muutoksesta kehossaan, mutta mitään ei tapahdu. Hän hihittää itsekseen ja on lähdössä, kun yhtäkkiä häntä huimaa. Kova kipu järisyttää häntä, jolloin hän lyhistyy lattialle ja kieriskelee, kunnes tuska vihdoin hellittää. Hänen maatessaan maassa selkä alkaa vääntyllä ja kääntyllä levottomasti, ikään kuin iho irtoaisi selkärangasta, ja silmät ponnistelevat pysyäkseen kuopissaan. Tuosta hänen selkänsä aukosta alkaa hitaasti nousta uusi anatomia. Hahmo onnistuu nousemaan kömpelösti jaloilleen ja tuijottaa Elisabethin lattialle levittäytynyttä ruumista. Kohotessaan peilikuva paljastaa nuoren ja upean naisen. Näkymä on täysin hämmentävä. Tämän uuden Elisabethin silmät säteilevät heikkoa vihreää hohdetta. Uusien muotojensa lumoissa hän ei voi olla ihailematta itseään, mutta kun hän vilkaisee elotonta ruumista, josta juuri ponnahti esiin, hän oksentaa inhottavaa vihreää nestettä. Koska hänellä ei ole muuta vaihtoehtoa, hän nappaa noilan ja lannan ja alkaa ommella umpeen aukkoa vanhan minänsä ruumiissa. Kun kaikki pistot on tehty, hän kumartuu syöttämään matriksia ja ryyskuttaa aineen suoraan suoneensa. Nyt Elisabeth on jakautunut kahteen versioon. Nuori ja säteilevä nainen viettää yön sängyssään, samalla kun Matrixin eloton ruumis makaa kylmällä kylpyhuoneen lattialla. Jo jopa hänen äänensä kuulostaa erilaiselta, pelkkä sen korvia huumaavan äänen kuuleminen saa hänen nenänsä vuotamaan verta, mikä muistuttaa häntä päivittäisen tasapainottajansa kiireellisestä tarpeesta. Tässä prosessissa Elisabethin lattialla makaavasta ruumiista imetään valkoista nestettä valtavalla ruiskulla, samalla kun hän kamppailee pysyäkseen tajoissaan. Hukkaan heittämättä hetkeäkään hän ruiskuttaa yhden 7 kapselista jalkaansa. Nuoruutensa, joustavuutensa ja kauneutensa palautettuaan hän vilkaisee sanomalehti-ilmoitusta, jossa etsitään naista korvaamaan joku. Hämmästelemättä hän suuntaa kohti koeesiintymispaikkaa, ja matkalla hän päättää poiketa ostamaan provosoivan asun tärkeää esitystään varten. Koelaulutilaisuudessa tuomarit ovat nähneet kymmeniä tyttöjä, jotka eivät vain täytä heidän vaativia kauneusihanteitaan. He ovat kuitenkin sanattomia nähdessään yhden hakijan kurvikkaan ja virheettömän vartalon. He kysyvät nopeasti hänen nimeään, ja hän vastaa itsevarmasti, Sue. Seuraavaksi näemme Suen Harveen kartanossa, joka on ohjelman tuottaja. Hän on innoissaan nähdessään henkilön, jota pitää täydellisenä korvaajana vanhalle Elisabethille. Hän selittää, että he haluavat luoda ohjelman, joka heijastaa samaa olemusta kuin hänen kauneutensa, ja kertoo, että ohjelman on määrä alkaa 2 viikon kuluttua. Ennen kuin kokous päättyy, hän mainitsee, että hänellä on aikatauluristiriita äänityspäivien kanssa, koska hänen täytyy lähteä kaupungista 2 viikon välein hoitamaan äitiään. Harvey on kuitenkin pakkomielteinen uuden tähtensä suhteen ja on päättänyt kiertää kaikki hankaluudet varmistaakseen, että hän on läsnä studiossa. Kotiin kävellessään hän alkaa saamaan huomiota, jota ei ole kokenut pitkään aikaan. Seuraavat 6 päivää kuluvat hänen stabilisaattorinsa hallintaan ja 10 valokuvausten parissa nauttien, täydellisen imagon levittämiseen kaikkialle. Huomaamme, että kiireisestä viikostaan huolimatta hän ei laiminlyö Matrixin tarpeita. Ensimmäiset 7 päivää kuitenkin päättyvät, ja viimeinenkin tippa ruokaa Matrixille loppuu. Sillä hetkellä Sue lähestyy Elisabethin ruumista yhdistääkseen infuusiot heidän välillään. Kun vanhan Elisabethin veri pääsee Suen verenkiertoon, Sue yhtäkkiä lyhistyy tajuttomaksi. Hetkeä myöhemmin tavallinen versio herää oudosta kuomastaan tuntien tajuttoman nuoren naisen painon päällään. Ponnekkaasti hän työntää tämän pois päältään, mutta selän kipu ei jää huomaamatta. Tuijottaessaan täydellistä versiota itsestään hän päättää jatkaa elämäänsä, vaikka tietääkin, että normaalius on nyt mennyttä. Sinä aamuna Elisabeth suuntaa kuvauspaikalle, josta Harvey on poistanut kaikki hänen valokuvansa käytäviltä. Kun hän näkee hänet, hän lähestyy hymyillen ja sanoo odottaneensa tilaisuutta tarjota hänelle drinkki. Sen sijaan juhlien sijaan hän ojentaa tälle laatikon, jossa on tämän tavarat, mainiten, että tiimi osti tälle läksiäislahjan. Mikään hänen sanoistaan ei tuo iloa Elisabethille, ja lyhyiden hyvästelyjen jälkeen Harvey kävelee pois. Matkallaan takaisin kotiin, eloton Sue makaa yhä kylmällä kylpyhuoneen lattialla. Elisabeth alkaa kirjata huolellisesti muistinpäivät, jolloin hän vaihtaa kehoja toisen versionsa kanssa, pitäen kirjaa siitä, mitkä päivät kuuluvat kullekin heistä. Toisena päivänä hän tarkistaa postin ja löytää kirjeen salaperäiseltä aineen toimittajaltaan. Kirjeessä ilmoitetaan, että seuraava lähetys on toimitettu hänen tavalliseen noutopaikkaansa ja että hänen pitää hakea se samasta naapurustosta. Kotiin palattuaan Elisabeth menee kylpyhuoneeseen ja tarkistaa, kuinka paljon ruokaa Suella on jäljellä. Sue palaa paikalleen ensi viikolla, kun taas Elisabeth makaa elottomana kylpyhuoneessa.
Tämän jälkeen hän alkaa etsiä talosta piilotettua tilaa seinien välistä. Löydettyään sen, hän viettää päiviä kylpyhuoneen seinää purkaen, kunnes yksi naapureista, melusta ärtyneenä, tulee vastustamaan häntä. Sue kuitenkin esittelee itsensä uutena asukkaana, ja naapuri Oliver pahoittelee häiriötä ja tarjoutuu auttamaan häntä kaikessa tarvittavassa. Kun Sue palaa kotiin, hän kantaa Elizabethin ruumiin kylpyhuoneeseen ja lukitsee sen salaiseen huoneeseen, jonka hän on rakentanut. Sitten hän alkaa vaihtaa talon vanhoja kuvia uusiin, jotka heijastavat hänen uutta identiteettiään. Kohta alkaa uusi TV-ohjelma. Nuori ja kaunis päähenkilömme loistaa roolissaan, liikkuen energisen musiikin tahdissa, joka täyttää koko lavasteen. Ohjelman päättyessä hän hyvästelee katsojat samalla eleellä, jota Elizabeth keitti vanhassa ohjelmassaan. Uusi tähti saa seisovat suosionosoitukset työtovereiltaan, ja päähenkilömme alkaa maistaa kunniaa jälleen kerran, lupaavan ja uudistuneen uran alussa. Viimeisenä viikonpäivänään hän pukeutuu parhaimpiinsa lähteäkseen illanviittoon työtovereidensa kanssa. Hän haluaa ottaa kaiken irti nuoresta kehostaan ja pitää hauskaa, mutta Matrixin ruoka alkaa loppua, mikä estää häntä nauttimasta täysillä. Hänen nenästään alkaa vuotaa verta, ja huimauksen tunteen vallassa hän pyytää Troilta anteeksi ja kiiruhtaa kotinsa kylpyhuoneeseen, missä hän löytää Elizabethin lopettelemasta ateriaansa. Käsiteltyään tätä tuskallista reaktiota, Sue muistaa, että hänen on vaihdettava versiota poikkeuksetta, mutta tietäen 7 päivänsä päättyneen, hän ottaa vielä yhden C-kapselin vakauttaakseen itsensä, vaikka hänen vuoronsa on jo ohi. Kun hän on toipunut, hän palaa Troin kanssa sohvalle jatkamaan hauskaa pitoaan. Mutta kun hän avaa tyykan puvunsa vetoketjun, Elizabethin sisuskalut alkavat valua ulos, mitä seuraa tukahtunut huuto Elizabethilta, joka nousee ylös toisen versionsa vierellä. Kylpyhuoneeseen päästyään hän huomaa kaaoksen kodissaan ja näkee Troin jättämän lapun ikkunassa. Lähestyessään lukeakseen sen hän kauhistuu nähdessään, kuinka yksi hänen sormistaan on vanhentunut äkillisesti ja saanut jopa mädäntyneen ulkonäön. Kauhistuneena hän kiiruhtaa kylpyhuoneeseen tutkimaan loput kehostaan ja huomaa, että reikä, josta hän poisti aineen edellisenä yönä, ei ole paranemassa. Epätoivoissaan hän soittaa USB-tikulla olevaan numeroon ilmoittaakseen aineen aiheuttamasta haittavaikutuksesta. Hän selittää käyttäneensä sitä väärin vain muutaman tunnin ylimääräistä aikaa ja pyytää apua tilanteen korjaamiseksi. Puhelimen toisessa päässä oleva mies kuitenkin kertoo, ettei asialle voi tehdä mitään, sillä molemmat versiot ovat sama henkilö, ja heidän on kunnioitettava heille asetettua tasapainoa. Myöhemmin, kun hän siivoaa asuntoaan, hän näkee toisen versionsa liikehtivän aistillisesti television musiikin tahdissa. Hän sammuttaa television mädäntyneellä sormellaan juuri kun kuulee naapurinsa Oliverin soittavan ovikelloa. Vastaamatta hän tarkkailee miestä oven takaa. Oliver pyytää Sueta ulos drinkille, mutta koska ei saa vastausta, hän päättää lähteä antaen tälle tilaa. Saadessaan ilmoituksen uudesta täyttöpakkauksestaan, Elizabeth lähtee hakemaan pakettiaan tavallisesta lähiöstä ja kuulee äänen, joka saa hänet tuntemaan olonsa levottomaksi. Paranoian tunne vallaten hän astuu kahvilaan rauhoittaakseen itseään. Siellä muuan vanhempi mies muutaman metrin päässä kommentoi, että 7 päivän vaikutus tuntuu kestävän pitkään. Hän huomaa merkin hänen kädessään ja muistaa, että sairaanhoitajalla, joka hoiti häntä, oli samanlainen selkeä luomi. Sillä hetkellä vanha mies pudottaa tavaransa paljastaen kortin, joka on identtinen hänen korttinsa kanssa, mutta siinä on eri numero. Elizabeth epäilee, että hän on seurannut häntä, ja mies tunnustaa olleensa vain utelias kuulemaan, miten hän voi. Vaikka päähenkilömme vakuuttaakin kaiken olevan hyvin, hän jatkuvasti puhuu siitä, kuinka ahdistavaa on tuntea olevansa tunnekuilun reunalla, mikä sai hänet tekemään tuon valinnan. Elizabeth ei kestä kuunnella enää hetkeäkään ja päättää lähteä, törmäten Troihin, joka huutaa vanhalle naiselle painumaan pois tieltä, jotta hän pääsee lähtemään moottoripyörällään. Kotiin päästyään hän penkoo vimmatusti tavaroitaan, kunnes löytää Fredin numeron. Hän muistaa, että nykyisestä ulkonäöstään huolimatta Fred on aina pitänyt häntä kauneimpana naisena, jonka hän on koskaan tuntenut. Hän päättää soittaa hänelle ja kertoo olleensa tosi kiireinen viime aikoina, ja he sopivat treffit samalle illalle ravintolaan. Elizabeth pukee ylleen hienoimmat vaatteensa, ja juuri kun hän on sulkemassa ovea, hän huomaa Suen huuliin näyttävän kiiltävämmiltä. Nainen kääntyy takaisin peilin eteen korjaamaan meikkiään ennen lähteä, mutta Suen kuva tuntuu piinaavan häntä ja muistuttaa, että hänen parhaat vuotensa ovat jo kauan sitten menneet. Hän viettää enemmän aikaa meikatessaan peilin edessä, ja seuraavalla yrityksellään lähteä hänen toisen versionsa läsnäolo jatkaa häiritsemistään, pakottaen hänet palaamaan vielä kerran korjaamaan meikkiään turhautuneena, kunnes lopulta kiihkii kaiken pois epäonnistuttuaan vastaamaan Suen täydellisyyttä. Lannistettuna hän jättää huomiotta Fredin viestit, joka yrittää tavoittaa häntä turhaan. Jälleen 1 viikko kuluu, ja Sue ottaa taas ohjat käsiinsä.
Kuvauksissa Sue tuntee oudon muutoksen kehossaan, mikä keskeyttää kuvaukset. Ohjaaja, joka luuli nähneensä jotain outoa ruudulla, vaati uutta ottoa. Hermostuneena Sue pyytää vaatteitaan ja pinkoo pois kuvauspaikalta. Yksin ollessaan hän huomaa oudon patin pakarassaan, jonka hän työntää ylös vatsaansa kohti vetääkseen sieltä valtavan kanankoiven. Raivostuneena hän soittaa samaan numeroon valittaakseen Elizabethin huonoista ruokailutottumuksista, mutta operaattori toistaa saman vanhan litanian. Hän ei voi perustella sitä, koska he ovat sama henkilö. Myöhemmin samana päivänä Sue palaa kuvauspaikalle, mutta saa kuulla aamujoin peruuntuneen. Harvey vaati päästä tapaamaan häntä ja ilmoittaa, että ohjelman valtavan menestyksen ja yleisen rakkauden vuoksi hänestä tulee nyt odotetuimman ohjelman juontaja, uuden vuoden erikoislähetyksen. Siitä hetkestä lähtien Sue alkaa ottaa ainetta päivittäin muuttaen viikoittaista aikataulua varmistaakseen, että hänellä on kontrolli uuden vuoden viikolla. Sivuvaikutukset alkavat kuitenkin näkyä Elizabethissa. Hänen selkäänsä ilmestyy ällöttävä paise, ja herätessään hän huutaa kauhusta huomatessaan, että lähes puolet hänen kehostaan on mätää. Päähenkilömme soittaa taas operaattorille valittaakseen siitä, miten vastuuton Sue on, koska hän vie enemmän aikaa kuin pitäisi. Operaattori kysyy, haluaako hän lopettaa tilanteen, ja muistuttaa häntä, että matriisina hänellä on valta pysäyttää kokemus, jos hän niin haluaa. Hän kuitenkin varoittaa häntä, että vahinkoa ei voi enää korjata, vaikka sen jatkumisen voi estää. Varoituksesta huolimatta Elizabeth kieltäytyy palaamasta kurjaan elämäänsä ja alkaa tuntea uuvuttavan tilanteensa psykologiset vaikutukset. Myöhemmin, sohvalla istuessaan, hän huomaa nivelten alkaneen pettää häntä. Siitä hetkestä lähtien hänen on kestettävä tuskallisia sopeutumisia yksin. Reseptejä valmistellessaan hän huomaa Harveyin hänelle lahjoittaman keittokirjan. Sillä hetkellä hän alkaa katsella televisiosta haastattelua Suen kanssa, ja hänen vihansa tätä kohtaan kasvaa valtavasti. Juontaja toteaa, että kaikki ovat samaa mieltä siitä, että Sue oli täydellinen valinta Elizabeth Sparklen tilalle. Tämä aiheuttaa hämmennystä, kun Sue tunnustaa, ettei ole koskaan katsonut vanhan tähden ohjelmaa, väittäen heidän kuuluvan eri sukupolviin ja että Elizabethin ohjelmat oli suunnattu vanhemmille naisille. Elizabeth täyttyy katkeruudesta ja valmistaa entistä enemmän ruokia aikomuksenaan kostaa sen, mitä hän pitää halpana jäljitelmänä. Samalla hän kuuntelee tarkasti viimeistä Suelle esitettyä kysymystä. Juontaja pyytää häntä paljastamaan kauneutensa salaisuuden, johon nuori nainen vastaa olevansa vain oma itsensä ja selittää kaiken johtuvan hänen hyvästä luonteestaan. Tämä kommentti raivostuttaa Elizabethia, joka menettää malttinsa, paiskaa television kiinni ja peittää ikkunat, ettei hänen tarvitse enää nähdä tätä. Hän on tietoinen siitä, mitä tapahtuu, mutta tuntee itsensä voimattomaksi, kykenemättömäksi toimimaan tai ilmaisemaan itseään. Hän uskoo Suen varastaneen häneltä kaiken. Kun nuori nainen palaa ja löytää Elizabethin aiheuttaman kaaoksen, hän päättää imeä mahdollisimman paljon nestettä tämän matriksista välttääkseen paluuta sinne. Hän pumppaa huolestuttavan määrän nestettä lattialla makaavasta roihnaisesta hahmosta. 3 kuukautta myöhemmin, uuden vuoden ohjelma on alkamassa, ja Sue valmistautuu hetkeen, joka nostaa hänet lopulliseen tähteyteen. Ennen suurta debyyttiään hän menee kylpyhuoneeseen etsimään lisää stabilointiainetta, mutta löytää vain pilaantunutta ainetta kapselista, mikä uhkaa pilata kaikki hänen suunnitelmansa. Epätoivoisena hän yrittää piiloutua kumppaniltaan asunnossa ja ottaa yhteyttä dealerinsä numeroon. Hän tarvitsee lisää stabilointinestettä. Puhelimessa oleva mies kuitenkin kertoo hänelle, että saadakseen lisää, hänen on odotettava nesteen uusiutumista. Sue taistelee nousevaa kipua vastaan ja tajuaa, että ainoa tapa pelastaa itsensä on vaihtaa paikkaa toisen versionsa kanssa, mikä nollaisi nesteen erittymisprosessin. Hän kuitenkin vakuuttaa, ettei hänellä ole aikaa, koska hänen esityksensä on seuraavana päivänä. Hänen kieltäytyessään hän lyhistyy keittiöön ja raahautuu sieltä kylpyhuoneeseen. Hän yrittää kerätä tarvitsemansa, mutta jotkin tavarat putoavat lattialle aiheuttaen metelin, joka herättää hänen kumppaninsa toisessa huoneessa. Kun hän menee tutkimaan, onneksi hän ei törmää mätään, vastenmieliseen hahmoon, joka tuskin pystyy kävelemään, sillä nainen ehtii sulkea oven juuri ajoissa, paljastaen sen rappeutuneen ja lahon tilan, mikä Elizabeth Sparkle aikoinaan oli. Epätoivoisena hän vaatii, että mies lähtee, ja yksin jäätyään hän alkaa etsiä puhelintaan kaikkialta talosta soittaakseen dealerilleen. Hän sanoo haluavansa lopettaa kokeen heti, mutta hän vastaa vain, että he toimittavat tarvittavat asiat mahdollisimman pian. Vanhempi ja raihnaisempi Elizabeth yrittää palauttaa vanhan valokuvansa alkuperäiselle paikalleen. Seuraavana aamuna hän saa ilmoituksen, että hänen viimeinen pakettinsa on toimitettu. Hän peittää itsensä kaikenlaisilla rääsyillä ja kiiruhtaa viipymättä lähiöön noutamaan tilastaan. Hän palaa nopeasti ja raahaa Suen ruumiin talon läpi olohuoneen valoon.
Siellä hän avaa pahvilaatikon, ja ensimmäisenä hän löytää tekijäiden anteeksipyynnöt. Sitten hän tarttuu mustaa nestettä sisältävään ruiskuun, joka lupaa lopettaa koko hänen kokemuksensa, ja juuri kun hän on pistämässä sitä suen rintaan, miehen ääni kaikuu hänen mielessään kysyen, onko hän varma siitä, mitä on tekemässä. Hän varoittaa häntä, että tämä teko ei palauta normaaliutta, se vain vie hänet takaisin lähtöruutuun. Epätoivoisaan hän painaa ruiskun suen sydämeen ja muutaman epävarmuuden sekunnin jälkeen alkaa hitaasti ruiskuttaa nestettä tämän kehoon. Mutta siinä samassa hänen silmänsä osuvat suen tulevaa esitystä varten kirjoitettuihin motivaatiomuistiinpanoihin, ja hän muistaa omat loistopäivänsä valokeilassa. Hän katuu sen mahdollisuuden viemistä eikä onnistu antamaan koko ainetta. Ymmärtäen tarvitsevansa sueta, Elisabeth käskee tätä valmistautumaan, sillä tänään on suen päivä loistaa. Suessa on se puoli, josta kaikki pitävät. Hänen yrityksensä ovat kuitenkin turhia, sillä nuoren naisen nenä alkaa vuotaa hallitsemattomasti verta. Elisabeth etsii nesteytystä vaihdon tekemiseksi, mutta veri on lakannut virtaamasta hänen toisen versionsa kehossa. Epätoivoisena hän iskee Nolan sydämeensä yrittäen elvyttää hänet. Yhtäkkiä sue herää, ja Elisabeth katsoo häntä. Tämä oli mahdotonta, koska he eivät voineet koskaan olla tietoisia samaan aikaan. Kaunis nuori nainen katsoo matolla makaavaa ruiskua, joka on täynnä tappavaa ainetta, ja raivon vallassa hyökkää Elisabethin kimppuun, koska tämä yritti päästä hänestä eroon. He molemmat taistelevat kuolemaan asti selviytyäkseen, ja Elisabeth onnistuu lukitsemaan itsensä kylpyhuoneeseen, mutta oven lukko ei pidä, ja sue murtautuu sisään. Hän lyö tätä uudelleen ja pakottaa tämän Matrixin katsomaan peiliin, ennen kuin paiskaa tämän päätä toistuvasti peilikuvaa vasten. Päähenkilö, heikentyneenä ja roihnaisena, yrittää ryömiä pois, mutta sue saa hänet helposti kiinni ja potkaisee valtavalla voimalla. Hän jatkaa tämän satuttamista, kunnes Elisabeth on enää pelkkä veltto elinten säkki. Kuitenkin, kun sue muistaa, että he ovat yksi ja sama, hän murtuu hallitsemattomasti itkuun tajuten allekirjoittaneensa oman tuomionsa. Siitä huolimatta illan suuri spektaakkeli odottaa häntä. Sue saapuu kuvauspaikalle, jossa uuden vuoden live-lähetys kuvataan. Kaikki ylistävät häntä hänen kauneudestaan, mutta tämä versio, aistit hämärtyneinä, alkaa hitaasti luhistua Matrixinsa kuoleman vaikutuksesta. Sivuvaikutukset pakottavat hänet juoksemaan vessaan, ja yhtäkkiä yksi hänen hampaistaan putoaa. Vähitellen loputkin hänen kauniista hymystään alkavat murentua, ja Jean paine ajaa hänet epätoivoon. Kuva aktivoivasta aineesta palautuu hänen mieleensä, mikä saa hänet poistumaan kylpyhuoneesta etsimään sitä. Hänen yrittäessään lähteä Harvey kuitenkin pysäyttää hänet esitelläkseen hänet sijoittajille ja pyytää häntä hymyilemään heille. Kun hän pääsee miehistä eroon, sue siirtyy kauemmas, mutta jokainen askel sattuu yhä enemmän. Hänen kyntensä irtoavat, korvat irtoavat irti, ja hän juoksee kotiin kamppailen huimauksen ja tunteen kanssa, että hänen loppunsa on lähellä. Epätoivo valtasi hänet, ja hän saapui kylpyhuoneeseen ja nappasi vihreänä hohtaneen aktivaattoritelkin. Kyynelten läpi hän vetää ruiskulla sen, mitä tarvitsee, ja antaa keltaisen aineen virrata suoniinsa toivoen saavansa takaisin paremman version itsestään. Kuitenkin Elisabethin läpikäymä prosessi toistuu suella, koska aine oli tarkoitettu vain yhteen käyttökertaan. Hän näkee peilissä hirvittävän olennon, joka on seurausta kloonin viallisesta mutaatiosta, ei alkuperäisestä Matrixista. Tämä hirviö, nimeltään Alisa Sue, muistaa, kuinka koeesiintymisen tuomarit kommentoivat nähdessään kauniin tytön, että jokainen osa hänen kehostaan oli juuri oikealla paikallaan. Nyt kuitenkin selkeää anatomiaa ei ole, ja tämä fuusio päättää pukea päälleen sen kauniin mekon, jota Sue tapasi käyttää. Hänen 3 hyystään tarttuvat kihartimeen hänen mennessään kylpyhuoneeseen, jossa hän liimaa Elisabethin kuvan kasvoilleen ennen kuin astuu ulos uransa tärkeimpään esitykseen. Hirviö jää huomaamatta kasvoillaan olevan paperin ansiosta, ja saa suosion osoituksia läsnäolostaan, mutta se osoittautuukin vain hänen vääristyneen mielikuvituksensa luomaksi illuusioksi. Koko yleisö odottaa innokkaasti Suen saapumista, mutta kun valot sammuvat ja esitys alkaa, tämä hirvittävä olento kulkee kauniiden tanssijoiden joukossa, kunnes se seisoo kaikkien valonheittimien edessä. Siellä olento päästää ilmoille kauhistuttavia sanoja, ja sen naamio hajoaa paljastaen pelottavan, epämuodostuneen kasvon, joka hitaasti työntää rinnan ulos aukosta. Huudot täyttävät paikan, ja kaikki haluavat tehdä lopun kauhistukselle, mutta kun he onnistuvat katkaisemaan siltä pään, uusi pää kasvaa takaisin, ja sen raajat alkavat katketa, roiskien yleisen täyteen verta ja ruumiinesteitä. Paikka muuttuu täydelliseksi kaaokseksi, ja olento päättää paeta. Yhtäkkiä se hajoaa ja tuhoutuu, mutta pysyy silti tietoisena. Pieni osa hirviöstä röömii takaisin paikkaan, josta kaikki alkoi. Elisabeth Sparklen moineen tähdenluo, päättäen näin yhden Hollywoodin kauneimmista taiteilijoista kertovan tarinan.